Joo. Yötä vai iltaa vai miten mä tän nyt vois sanoa sitten, että kello on kato sen verran taas, että huhu. Joo. Hommat täällä jatkuu, tai nyt hommat täällä hommia jatkota, eli mennään tähän, oi, kun ei polveni, niin perseestä, mennään tähän makailemaan tähän. Ai. Mä taas tässä nyt mennään sitä makaan, niin otetaan sitä niinku peittoa, niinku, mitäs tässä nyt voi sitä niinku, vetää sitä niinku, että niin näin, tässä nyt maataan näin päin. Tää niinku ois niinku kuulua, tää pitäis kuulua niinku näin. Eli näin päin. Että niinku pää pitäis olla tonne päin. Tässä pitäis niinku maata niinku tonne suuntaan.